Me rikotaan tällainen Nokia. Joo, ei ne olekaan nykyään enää niin kestää. Nämä vanhat Nokiat ei olekaan niin kestäviä kuin sanotaan. Kato nyt. Koneistokin lähti. Ei, no kyllä ne on kestäviä, mutta kun nää... Heitetäänkö uudestaan? Tää on Real Nokia. Heitetään uudestaan. Koska Nokia on Real, koska tää voi kasata näin vitu. Ei, hinta. No niin, sama lyödä. Se on täydellisesti, jos näyttää aidolta. No niin, tähän. Aloita. My perfect gaming. Bruh, siellä lähti joku jousi. Ei hele. Ei vittu, tää on halkes tästä. No, eikö se ollut idea, että paskataan? Joo. Oota. Sä? Mitäs te vaan vittu? Mä huomaan, että mä vittu avaan tää. Joo, ei kukaan huomaa, kun mä kuvaan sua siinä. No voi vittu! Ei ainakaan ne mun jotkut seuraajat, jotka vittisi seuraamaan, kun mulla oli nää! Vastaa mun puheluun. Mulla on näppäin, niin mä pystyn ottaa äänen. Voi vittu. Meidän pitää lopettaa kohtaa video. Meillä on enää aika tässä. Muuten me ei pystytä julkaista tätä videoa. Lopeta. Mitä? Lopeta sit se juominen. Okei, mokka hyvästi. Ei tuu ikävä kenellekään teille hastakaa kaikki muut. Mitä se oli vahinko?